Talvisodan alettua marraskuun lopulla 1939 Neuvostoliiton pommikoneet moukaroivat Helsinkiä. Kaupunki savusi ja talot olivat raunioina. Romahtaneiden talojen syövereissä kuitenkin kyti jotain sangen pahan suopaa. Savun, pölyn ja kivimurskan keskeltä nousi eräs maamme viheliäin yksilö. Helsingin rikospoliisin pöydälle alkoi kertyä pinoittain ilmoituksia naisilta, jotka olivat joutuneet huijarin uhreiksi. Usein naisten koko omaisuus oli kadonnut kuin tuhka tuuleen. Naisten tarinoissa yhteneväistä oli omaisuuden menetyksen lisäksi se, että he olivat kaikki tapailleet yhtä ja samaa miestä. Hei kaikki kuulijat ja tervetuloa Subjektiivinen todistaja-podcastin 22 jakson pariin. Mä oon teidän juontajanne Santeri. Mä luen nyt teille muutaman uutisotsikon. Uskomaton tarina. Häikäilemätön Auervaara huijasi useita naisia. Studio 55, elokuu 2013. Auervaara napsii naisen toisensa perään. Huijatut kertovat tarinansa. Yle, toukokuuta 2015. Palomiehenä esiintynyt herrasmies olikin netin Auervaara. Hannan rakkaustarina päätyi poliisitutkintaan. Vantaan Sanomat 2016. Nykypäivän Auervaara iskee Tinderissä. 3 tositarinaa katalista hurmureista. Ilta-Sanomat heinäkuuta 2016. Rakkaushuijaus vie rahat ja jättää häpeän. Auervaarat vaanivat nykyään verkossa. OP Media syyskuuta 2018. Auervaara huijannut rakkautta lupaamalla jopa yli 80-vuotiaita naisia. Saalis yhteensä 1,3 miljoonaa euroa. Puheenaiheet.fi kesäkuuta 2020. Kokkolalainen Auervaara huijasi naisilta yli 1,5 miljoonaa. Etsi uhreja tanssipaikoilta ja risteilyltä. Iltalehti joulukuuta 2020. Siinä vaan muutama uutisotsikko, joissa vilahtelee tämä termi Auervaara. Mutta mikä helvetin Auervaara? Moni on saattanut törmätä Auervaara-termiin kirjallisuudessa, elokuvissa, lehtien otsikoissa tai vaikka kenties kappaleiden sanotuksissa, mutta mikä tai paremminkin kuka Auervaara on? No, suomen kieleen vakiintunut romanssihuijaria tarkoittava termi Auervaara on itse asiassa lähtöisin tasan yhdestä miehestä. Ja tämän alkuperäisen fuckboyn nimi oli Ruben Oscar Auervaara, tai no, oikeastaan ei ollut. Kyseisellä puliveivarilla oli läpi elämänsä ja rötöstensä useita nimiä, Auervaaran lisäksi. Mutta Ruben Oscar Auervaara on vakiintunut nimeksi, jolla tätä miestä kutsutaan. Jakson lähteenä mä oon käyttänyt muun muassa Mikko Ylikankaan Sota-ajan rikokset -kirjaa ja Ylen rikostarinoita historiasta -dokkaria. Mutta oliko tämä Auervaara siis aikaansa edellä oleva sigma vai kenties kaasupohjassa elämää läpi vetävä psykopaatti? Sitä me tässä jaksossa selvitämme. Nyt podcastin pariin. Romanssihuijaus on ihmiskunnan historiassa ikivanha ilmiö. Sen tavoitteena on yleensä taloudellisen hyödyn saanti. Uhri pyritään huijarin taholta usein uskomaan, että heillä olisi upea yhteinen tulevaisuus edessä. Romanssihuijaus vetoaa ihmisen perimmäiseen tarpeeseen tulla rakastetuksi. Usein siihen lankeavat haavoittuvassa tilanteessa olevat hyväuskoiset ja hyväsydämiset sekä auttamisen haluiset ihmiset. Taitava romanssihuijari osaa vetää juuri oikeista naruista manipuloidessaan uhriaan. Romanssihuijauksen takana voi olla niin ikään yksittäinen huijari kuin järjestäytynyt rikollisuuskin. Teknologian kehittyessä romanssihuijauksen toteuttamisesta on tullut entistä helpompaa. Esimerkiksi vuosi tai kaksi takaperin otsikoissa ollut Tinder Swindler-huijari, josta tehtiin Netflix-sarjakin, oli tyypillinen romanssihuijari. Romanssihuijaukselle on tyypillistä, että yhteydenpito mahdolliseen uhriin voi olla todella pitkäjänteistä ja aikaista. Suomessa kyseinen rikos on kovin yleinen ja sillä on pitkät perinteet. Pelkästään vuoden 2022 ensimmäisellä puoliskolla suomalaisilta varastettiin romanssihuijauksilla 3,8 miljoonaa euroa. Yli 80% uhreista ei saa koskaan rahojaan takaisin ja lähes 90% uhreista on varttuneempia naisia, iältään 60-69-vuotiaita. Täysin sukupuolisidonnaista se ei kuitenkaan ole,
Romanssihuijausta on käytetty läpi historian kaikkien säätyjen, sukupuolten ja kulttuurien toimesta. Ruben Oskar Jansson syntyi työläisperheeseen esikoislapsena Turussa 4. syyskuuta 1906 Johannes Janssonille ja Anna Carlssonille. Molemmat vanhemmista olivat töissä Rettiikin tupakkatehtaalla. Isä varastomiehenä ja huoltomiehenä. Äidin työnkuvaa mä en saanut selville. Isä Jansson toimi myös Rettiikin suvun palatsin talonmiehenä, joten jo pienestä pitäen isänsä mukana liikkunut pikku Ruben oli ylellisyyden ja luksuksen ympäröimänä. Nimittäin tuohon aikaan Hans von Rettig oli joidenkin arvioiden mukaan yksi Suomen rikkaimmista, ellei rikkain ihminen. Sitä, vaikuttiko tämä ylellisyyden näkeminen kontrastissa vaatimattomiin kotioloihin jotenkin Auervaaran psyykkeeseen, ei ole mitenkään varmistettu, mutta mielenkiintoinen yksityiskohta se tarinamme kannalta kuitenkin on. Jo nuorena Auervaara, tuolloin vielä Jansson, hankki rahaa erilaisilla huijauksilla. Itse asiassa nuorella iällä aloitettu armoton säätäminen tuo mieleeni jotenkin valtakunnanjohtaja Siitoimen nuoruusajan bisnekset. Huijauksista ja rötöstelyistä kiinni jääminen vei Janssonin kotiniemen poikakotiin Vilppulaan. Sieltäkin nuorukainen karkaili useaan otteeseen. Janssonin vanhemmat puolestaan kokivat häpeälliseksi, että heidän pojastaan oli tullut nuorisorikollinen. Saavutettuaan 21 vuoden kypsän iän muutti Jansson Helsinkiin vuonna 1927. Uuden halun sijaan hän jatkoi rikosten polulla kulkemista. Nuorelle Janssonille oikeastaan varastettavaksi ja eteenpäin myytäväksi kelpasi kaikki, vaatteista elintarvikkeisiin ja jopa saippuaan. Janssonilla oli joku pakonomainen tarve rosvota ja ryövätä. Mikään ei tuntunut tyydyttävän tätä himoa. Kun nuori mies oppi tai keksi jonkin uuden huijauksen, vedätyksen, petkutuksen tai petoksen ja huomasi sen toimivan, saattoi hän toteuttaa sitä jatkuvasti uudestaan ja uudestaan. Rikostarinoita historiasta dokkarin mukaan nuori Jansson rikkoi päivittäin lakia, enkä mä sitä epäile. Ja kuten tapana on, jäi hän siitä myös toistuvasti kiinni. On kuitenkin huomioitava, että vaikka mä puhun tässä yhteydessä varastamisesta, niin Auervaara Jansson ei suoranaisesti vaan ottanut asioita itselleen. Usein näihin kikkailuihin liittyy jopa tarpeettoman monimutkaisia juonia. Ymmärtääkseni Auervaaralle se itse juoni ja huijaus oli se koko homman ydin, ei saatava hyödyke tai voitto. Elettiin nyt jo vuotta 1935, ja vaikka mies oli alta 30, 29-vuotias tarkalleen ottaen, oli hänen nimensä ja maineensa alkanut levitä, ainakin jossain piireissä. Niinpä hän päätti vaihtaa sukunimensä Janssonista Auervaaraksi. Ja noihin nimenvaihdoksen aikoihin oli Auervaara ilmeisesti löytänyt tehokkaimman ja eniten sykkimistä aiheuttavan huijauksen. Ja se kohdistui yksinomaan naishenkilöihin. Maaliskuussa 1939 julkaistussa kirjeenvaihtoilmoituksessa Auervaara etsi itselleen elämänkumppania. Sivistynyt 36-vuotias valtion virkamies haluaa avioliittotarkoituksella tutustua jaloluonteiseen, sivistyneeseen 24-36-vuotiaaseen neitoon. Toivottavasti vähän varallisuutta omaavaan. Vastaukset luottamuksella Uuden Suomen konttorin nimimerkillä Oma kotikesäksi. Tosiaan talvisodan sytyttyä marraskuun 30. päivä 39 katosi miehet rintamille. Moni vaimo jäi myös leskeksi. Täällä oli otollisen maaston Auervaaralle saalistaa. Häntä ei nimittäin rintamalle huolittu rikostausta ja terveydellisen tilan takia. Helsinki oli puoliksi tyhjillään. Muuan tamperelainen suomaniminen nainen jäi tuolloin Auervaaran haaviin. Naisen sukunimeä mä en saanut selville. Jo heidän ensimmäisellä tapaamisella alkoi mies puhua avioliitosta ja miten he voisivat hankkia uuteen kotiin liinavaatteita. Auervaaralla nimittäin oli edullisten liinavaatteiden toimittaja, mutta miten sattuikaan, ei miehellä juuri sillä hetkellä sattunut olemaan tarvittavaa summaa niiden ostamiseen. Hyväuskonen Suoma toki lupasi auttaa Auervaaraa liinavaatteiden ostamisessa. Olihan tämä aika viattoman aloinen herrasmies ja töissä lakitoimistossa. Ja tämän palkkakin oli tuohon aikaan nähden oikein mukiin menevä. Mies oli vain juuri ennen suomaneidon tapaamista tallettanut 600 markkaa määräaikaistilille korkoa kasvamaan.
ajatus avioliitosta ja yhteisestä asunnosta ilmeisesti sytytti Suomessa jonkin pesänrakennusvietin, koska tämä luovutti Auervaaralle lähes kaikki säästönsä, tarkalleen ottaen 17 000 markkaa. Vuoden 2023 kurssilla se tekee melkein 6 500 euroa. Mä itse asiassa kokeilin Sota ja rikokset -kirjan innoittamana Rahamuseon raha-arvomuunninta tätä jaksoa varten. Nyt mua tosin harmittaa, että mä tiennyt aikaisemmin tästä muuntimesta. Auervaaran ja Suoman viimeisellä tapaamiskerralla oli miehellä ollut 2 sormusta mukana. Mutta miten sattukaan, Auervaaran Suomalle tuoma kihlasormus oli naiselle liian pieni. Se piti viedä suurennettavaksi. Ja tämänkin lystin paha aavistamaton nainen kustansi. Suoma ei luonnollisestikaan voinut mitenkään aavistaa, että liian pienen sormuksen esittely Auervaaran toimesta oli vain taktiikka. Sormuksen suurentamista varten lainatusta rahasta laadittiin jopa kuitti, jossa sanottiin, ettei takaisinmaksu velvoitetta ollut. Kului muutamia päiviä, kunnes Suoma sai soiton Auervaaralta. Hän tarvitsi vielä pienen 2000 markan suuruisen summan heidän uuden kodin irtaimiston ostamista varten. Puhelun päätteeksi Auervaara lupasi, että hän tulisi rahojen sekä sormusten kanssa muutaman päivän kuluttua Suomaa tapaamaan. Voittekin arvata, ettei kyseinen herra ilmestynytkään enää Suoman luokse. Kuitenkin ystäviensä kehotuksesta sisuntuneena meni Suoma tovin kuluttua tekemään miehestä rikosilmoituksen, kun rahoista eikä sormuksista enää kuulunut mitään. Tamperelainen Suoma ei ollut todellakaan ainoa, jonka Auervaaran onnistui saada pauloihinsa. Auervaara kirjoitteli useille hänen lehti-ilmoituksensa vastanneille naisille samanaikaisesti. Ilmeisesti Auervaaralla kynä sauhusi niin kovaa, että hän aika ajoin kutsui naisia kirjeissä väärillä nimillä. Kirjeiden teksteistä on myöhemmin päätelty, että taitavan verbaalisen ilmaisun lisäksi Auervaara oli lahjakas myös kirjallisessa ilmaisussaan. Auervaaralla tuotantokaudet ja roolihahmot vaihtuivat tiheään tahtiin, eikä linnakomennuksillakaan tuntunut olevan kovinkaan suurta vaikutusta hänen toimintaansa. Auervaaralle oli tyypillistä esiintyä luottamusta herättävänä tai muuten vaan luotettavana ammattilaisena, virkamiehenä tai henkilönä, jolla vain juuri sillä hetkellä oli rahasta tiukkaa. Tällaisia oli muun muassa lentokapteenin, toimitusjohtajan ja varatuomarin ammatit. Miehelle tuntui olevan käsittämättömän hyvä pokerinaama. Auervaara tiettävästi kävi kerran teatteriesityksen väliajalla kättelemässä paikalla ollutta senaattoria, vaikkei hän tätä ennestään tuntenutkaan. Syy kättelylle oli ollut mikäpä muukaan kuin Auervaaran tarve tehdä seuralaiseensa vaikutus. Auervaara oli järkeillyt, ettei senaattori voinut todellakaan muistaa kaikkia niitä henkilöitä, joiden kanssaan tämä oli ollut tekemisissä. Ja näin hänen onnistui saada seuralaisensa vakuuttuneeksi siitä, että hän tunsi merkittäviä ihmisiä. Auervaara piti aina huolen siitä, että hän oli hyvin pukeutunut. Puheissaan hän kertoi vakuuttavia tarinoita suurista omistuksistaan, esimerkiksi autoista ja asunnoistaan. Modus operandi pysyi kuitenkin aina samoissa raameissa. Varakas mies, mutta tilapäisesti varaton ja tai rahan tarpeessa. Rahat saatuaan hän yritti usein varmistaa selustansa velkakirjoilla ja kuiteilla. Yleensä Auervaaralla oli jonkinlainen pesämuna, jolla hän pystyi aluksi viehätellä naiset tarjoamalla ravintolaillallisia tai vaikka liput teatteriesitykseen. Mutta siinä samassa kun naisen suojaus laski, iski Auervaara kiinni. Tammikuun 30. päivä vuonna 1942 leskirouva Hilma-Maria Juvonen teki rikosilmoituksen Helsingin poliisilaitoksen rikospoliisiosastoon miehestä nimeltä Lauri August Virtanen. Juvonen oli kihlautunut kyseisen Virtasen kanssa vappuna 39, siis 3 vuotta aikaisemmin, mutta tuolloin miehen nimi oli ollut Lauri Laurila. Samaisena naiman vuonna 39 Juvonen oli lainannut Virtaselle usean otteeseen rahaa. Lainoista osalle oli laadittu myös erillinen velkakirja, joissa koreili allekirjoitus Lauri Laurila. Kaikissa lainoissa ei näin kuitenkaan ollut. Näiden lainojen yhteissumma oli 5265 markkaa, mutta vain 3665 markalle lainoista oli laadittu velkakirja. Osan lainoista Juvonen oli antanut Auervaaralle vain puheella. Auervaara oli myös varastanut Juvoselta 250 markan arvoisen kameran.
Poliisin kirjaaman rikosilmoituksen mukaan varkauden ja petoksen lisäksi Auervaaraa epäiltiin syyllisenä rikoslain 18 luvun ensimmäisen pykälän ensimmäisessä momentissa säädetty rikokseen sukuoikeutta vastaan, siis aviopetokseen. 14. maaliskuuta 1942 rikospoliisi kutsui Hilma-Maria Juvosen kuulusteluihin. Nainen kertoi tarinan siitä, miten tämä Lauri Laurila oli hänen elämäänsä ilmestynyt. Elettiin maalis-helmikuun vaihdetta 1939. Rouva Juvonen oli poikennut Merimiehen kadulla sijainneeseen Kankuri-nimiseen ruokalaan. Poistuessaan ravintolasta hänelle avasi oven kohtelias tuntematon mies. Aluksi Juvonen ei kiinnittänyt mieheen sen enempää huomiota, mutta tämän yllätykseksi mies oli lähtenyt kävelemään naisen rinnalle ja alkanut samalla puhumaan. "Päivää, rouva, vai neitikö olette?" kysyi tämä puhelias mies, johon Juvonen kertoi sitten tokaisseensa vain, että "en tunne teitä." Mies ei ollut kuitenkaan tästä lannistunut, vaan totesi Juvoselle, että "minä kuitenkin tunnen teidät." Tästä luonnollisesti hämmentynyt Juvonen ei saanut sanaakaan suustaan, kun mies jo esittäytyi Lauri Laurilaksi. Samalla ehdottaen, josko Juvonen lähtisi hänen kanssaan illallistamaan Pursimiehen katu 16 sijaitsevaan Polaris-ravintolaan. Juvonen kieltäytyi aluksi jyrkästi, eihän hän edes tuntenut miestä, mutta kun mies jatkoi painostusta, huomasi Juvonen yllätyksekseen suostuneensa ehdotukseen illallisesta. Ennen ravintolapolarikseen siirtymistä kävi Juvonen kotonaan vaihtamassa vaatteita. Auervaara odotti toimituksen ajan kiltisti kadulla. Ja ilmeisesti illallinenkin meni oikein hyvin, sillä Juvonen antoi Auervaaran saattaa hänet kotiovelle asti ja jopa asuntonsa sisään. Jo asunnosta poistumassa ollut Auervaara oli käännähtänyt kannoilla ja kysynyt Juvoselta, josko he vois vielä tavata uudestaan. Juvonen myöntyi tähän miellyttävän herrasmiehen pyyntöön ilomielin. Tämän illan jälkeen Auervaara alkoi käymään tiheään tahtiin Juvosen luona ja heidän suhde alkoi syventyä. Juvonen pohti myöhemmin, että orastavaksi seurusteluksikin sitä olisi voinut nimittää. Kaksikon suhteen syventyessä he puhuivat unelmista ja suunnitelmistaan. Auervaara oli kertonut Juvoselle olevansa ammatiltaan maalari ja unelmoivansa omasta maalausliikkeestä. Tovi myöhemmin Auervaara kertoi Juvoselle, että liiketoiminta oli saanut jo tulta alleen, sillä hän oli löytänyt liikekumppanin. Ongelmana oli kuitenkin se, ettei Auervaaralla tai liikekumppanilla ollut tarvittavaa määrää pääomaa toiminnan käynnistämiseksi. Juvonen ei ollut aluksi ymmärtänyt tätä vihjettä, mutta Auervaara otti asian suoraan puheeksi ja kysyi, josko Juvonen voisi lainata hänelle tarvittavat rahat. Tähän rakastunut Juvonen tietenkin suostui. Luottihan hän hyväkäytöksiseen ja miellyttävään Lauri Laurilaan. Ei mies ollut antanut vielä mitään syytä epäilykseen. Velkakirja ensimmäiselle lainalle laadittiin ja allekirjoitettiin päivämäärällä 22. huhtikuuta 1939. Rahan tarve ei tähän kuitenkaan loppunut, sillä ei aikaakaan, kun Auervaara pyysi Juvoselta jo uutta lainaa. Tähänkin nainen suostui. Myös tästä lainasta oli laadittu velkakirja. Sen allekirjoittajina olivat Hilma Juvonen ja Lauri Laurila, kuten ensimmäisessäkin asiakirjassa. Noihin samoihin aikoihin oli Auervaara huomannut, että Juvonen oli nyt hänen paoloissaan ja tämä oli alkanut puhumaan kihlautumisesta, vetäen samalla Juvosen syvemmälle ja syvemmälle hänen huijaukseensa. Aikansa ehdoteltuaan oli Auervaara saanut Juvosen suostumaan. Kaksikko kihlautui 1. toukokuuta 1939. Kihlajaisjuhlat pidettiin tietenkin paikassa, jossa Juvonen ja Auervaara ensimmäisen kerran tapasivat Kankkurin ruokalassa. Kihlaus julkaistiin, kuten tuohon aikaan oli tapana, Helsingin Sanomissa. Kihloissa Hilma Juvonen, Kaavi ja Lauri Laurila, Tyrväntä. Helsingin Sanomat 9. toukokuuta 1939. Kihlasormuksien maksajana oli toiminut kukapas muukaan kuin Juvonen. Kihlajaisten jälkeen Auervaaralla oli taas fyrkat lopussa ja hän oli pyytänyt Juvoselta kaksi lainaa lisää. 1465 markan velkakirja oli allekirjoitettu 6. toukokuuta ja 1000 markan velkakirja puolestaan 12. toukokuuta. Näiden lisäksi Juvonen oli lainannut Laurilalle, siis Auervaaralle, 3 kertaa rahaa, tällä kertaa ilman velkakirjaa. Ensin 400 markkaa, toisen kerran 600 markkaa ja vielä toisen 600 markan lainan. Yhteensä kaikkien lainojen yhteissummaksi tuli 5265 markkaa. Lainojen summa
vuoden 2023 kurssilla tämä on vähän reilu 1200 euroa. No, poliisiasemalla Juvonen kertoi poliiseille lainanneensa rahat Auervaaralle nimenomaan siksi, että mies tarvitsi nopeasti rahaa liiketoimintansa aloittamiseksi. Näiden lisäksi Juvonen oli auttanut Auervaaraa lunastamaan jo ennen heidän tapaamistaan miehen panttilainaamon viemät kangaspakat. Pariskunta oli hakenut kangaspakat panttilainaamosta yhdessä ja Juvonen toimi tietysti maksajana. Niiden oli kai määrä toimia jonkinlaisena vakuutena velanmaksusta ja niitä säilytettiin Juvosen asunnolla. Kangaspakat oli kuitenkin kadonneet Juvosen asunnolta, kuten oli jo aikaisemmin mainittu kamerakin sekä tietysti Auervaara itse. Mies oli kadonnut jälkiä jättämättä. Juvonen oli hyvin ymmällään tästä, mutta päätti viedä asian kuitenkin poliisille. Pitihän tapauksen saada jokin selko. Mutta viimeinen niitti päätökseen tehdä asiasta poliisijuttu oli eräs sanomalehtiartikkeli, joka oli osunut Juvosen silmiin. Siinä kerrottiin, että poliisi oli vanginnut naista pahoinpidelleen miehen. Kyseinen nainen oli kuollut tämän väkivallan seurauksena. Uutiseen oli myös liitetty tämän pahoinpitelijän kuva. Juvosen kauhuksi artikkelin lopussa olleessa kuvassa häntä tapitti kukas muukaan kuin hänen kihlattunsa Lauri Laurila. Mutta tekstissä ei mainittu sanallakaan Lauri Laurilaa. Pahoinpitelijän nimi oli Lauri August Virtanen. Poliisi osasi kertoa Juvoselle muun muassa seuraavaa. Laurila kautta Virtanen kautta Auervaara oli pantannut ne aikaisemmin mainitut kangaspakat sekä myös Juvosen kameran ja tältä saamansa vihkisormuksen. Juvonen meni sitten saman tien kyseisen panttilainaamoon lunastamaan Auervaaran sinne panttaamat tavarat. Kankaista hän joutui maksamaan 1300 markkaa, kamerasta 50 markkaa ja sormuksesta 600 markkaa. Lienee selvää, että kihlaus oli purkautunut ja niin koki Juvonenkin. Hän oli ilmoittanut poliisiasemalle vaativansa Auervaaralle rangaistusta tämän rikoksista ja korvaamaan kaikki Juvoselle aiheutetut vahingot. Lauri August Virtasta, siis Auervaaraa, kuulusteltiin 16. maaliskuuta 1942. Hän oli syntynyt 12. joulukuuta 1909 Tyrvännössä maanviljelijäperheeseen. Siviilisäädyltään hän oli naimaton ja kirjoilla Helsingin Paavalin seurakunnassa. Mies oli käynyt kansa- ja rippikoulut sekä maalarin ammattitutkinnon. Koulujen jälkeen tämä Auervaaran hahmo nimeltä Lauri August Virtanen oli työskennellyt Valkeakoskella ja Tampereella maalarina. Helsinkiin hän oli puolestaan muuttanut vuonna 1937 elettäen itseään maalarin ammatilla. Myös tämä hahmo oli ollut ennenkin tekemisissä virkavallan kanssa ja näistä oli myös tullut tuomioita. Hänet oli tuomittu muun muassa petoksesta ja pahoinpitelystä kuritushuoneeseen. Tästä tuomiosta hän vapautui ehdonalaiseen vuonna 1941. Myös nuoruuden touhuista oli jäänyt todistevana. Helsingin Sanomissa oli julkaistu uutinen heinäkuulta 1935, jossa kerrottiin Lauri August Virtasen ja toisen työmiehen Paavo Salosen varastaneen Chevrolet-merkkisen henkilöauton. Miesten pidättämiseen johtavien tietojen antajalle oli luvassa 150 markan palkkio. Kuulusteluissa Auervaarakin myönsi, että hän oli tutustunut Juvoseen Kankkuriruokalassa. Siitä alkoi heidän seurustelusuhde ja keväällä 1939 he julkaisivat Hesarissa kihlauksensa. Auervaara myönsi oikeastaan kaiken, mistä tiesi jäävänsä kiinni tai mistä olisi ainakin todistusaineistoa. Kuten Lauri Laurilana esiintymisen ja väärän nimen turvin kihlautumisen, rahojen lainaamisen, mutta vain niiden, joista oli velkakirjat. Kaikki muut summat hän kielsi. Myös kangaspakkojen takaisinlunastamisen panttilainaamosta Juvosen rahoilla hän myös myönsi. Mutta Auervaaran kertomus kangaspakkavyyhdistä oli hyvin erilainen. Hänen mukaansa he olivat ex-kihlattuunsa kanssa sopineet, että koska kangaspakan todellinen arvo oli ollut korkeampi kuin panttiarvo, myisi hän osan kangaspakasta Juvoselle, jolla mies sitten kuittaisi velkansa. Juvosta ei ilmeisestikään kiinnostanut tämä Auervaaran obsessio kangaspakkoihin, sillä hän ei diiliin suostunut. Näin ollen Auervaara oli päättänyt ottaa Juvosen lunastamana pakan kokonaan itselleen ja vienyt ne taas panttilainaamoon. Auervaara kiisti ehdottomasti Juvosen väitteen siitä, että hän olisi tarjonnut Juvoselle kangaspakan lainojensa vakuudeksi, mutta Juvosen kameran ottamisen hän kyllä myönsi, mutta ei missään tapauksessa sen varastamista. Valokuvauskoneen hän panttasi, sillä Auervaara kertoi saaneensa Juvoselta luvan tähän. Siis oisinpa mä päässyt seuraamaan kärpäsenä katossa Auervaaran venkulointia kuulusteluissa. Mitä tulee sitten siihen pantattuun kihlasormukseen?
sen hän myönsi pantanneensa, mutta hänen oli tarkoitus lunastaa se pian takaisin. Auervaara ei ollut tietenkään menetellyt näin eikä edes muistanut paljon oli sormuksesta saanut rahaa. Auervaarakin oli sitä mieltä, että kun hän oli tullut kesällä 39 pidätetyksi ja tuomituksi, oli pariskunnan kihlaus rauennut. Auervaara kertoi kuitenkin ollessaan pidätettynä, että Juvonen oli käynyt tapaamassa häntä vankilassa. Vankilasta vapauduttuaan Auervaara oli käynyt sopimassa asiat Juvosen kanssa, tai ainakin niin hän itse kertoi. Palaten myös takaisin niihin kangaspakkoihin. Auervaara kertoi niitä olleen alun perin 10, joista Juvonen oli hänen tietämättä ja luvattaan myynyt jo 4. Jäljellä olleesta 6 pakasta Juvonen ja Auervaara olivat sopineet niin, että Auervaara ottaisi niistä vain 1 ja muilla 5 sekä Juvosen myymillä kangaspakoilla katettaisiin Auervaaran Juvoselta ottamien lainojen summa. 10. päivä maaliskuuta 1942 rintamamiesten lomakodissa yöpynyt sotamies Kauko Rosenqvist teki ilmoituksen Lasse-nimisestä miehestä. Rosenqvist oli nimittäin lainannut puoliturkkinsa tälle Lasselle Merimiehen kadulla sijaitsevassa Mix-kahvilassa. Tämä Lasse ei kuitenkaan syystä tai toisesta ollut palauttanut turkkia heidän sopimuksensa mukaisesti, eikä Rosenqvistillä ollut Lassen olinpaikasta mitään tietoa. Sotamies kuitenkin koki Lassen olleen syyllinen kavallukseen. Mutta kuunnelkaapas tätä sopimusta, jonka Rosenqvist ja niin sanottu Lasse olivat tehneet. Tästä ei säätö parane. Lasse oli kertonut olevansa eräälle naiselle velkaa 300 markkaa ja pyytänyt, josko saisi pantata Rosenqvistin turkin pariksi päiväksi, jotta voisi näillä panttirahoilla kuitata velkansa tälle kiukkuiselle naiselle. Lassen kertoman mukaan hän oli saamassa muutaman päivän kuluttua rahaa, jolla hän lunastaisi turkin takaisin panttilainaamosta ja palauttaisi sitten sotamies Rosenqvistille. Samalla Lasse oli tarjonnut 100 markkaa vaivan palkaksi tästä koko operaatiosta. No, Auervaara ei tietystikään saapunut paikalle eikä Rosenqvist saanut turkkiaan takaisin. Lasse kuitenkin pystyttiin tunnistamaan mieheksi nimeltä Lauri August Virtanen. Ja näin pääsi Auervaara taas kuulusteltavan penkkiin ja laitoksella hän alkoi kertomaan omaa näkemystään tapauksesta. Auervaara kertoi kyllä tavanneensa Merimiehen kadulla erään miehen, jonka hän pystyi kasvoilta tunnistamaan, mutta ei ennestään tuntenut sen paremmin. Hän myönsi pyytäneensä sotamiehen päällä ollutta turkkia lainaan, johon mies oli suostunut. Panttilainaamoon Auervaara ei kuitenkaan ollut omien sanojensa mukaan mennyt, vaan pantanut sotamiehen takin toiselle miehelle 500 markalla. Tämän tehtyään oli Auervaara palannut Mix-kahvilaan ja antanut sotamiehelle aluksi 100 markkaa ja myöhemmin vielä ylimääräiset 50 markkaa vaivan palkaksi turkiksen lainasta. Auervaaran mukaan loput rahoista menivät heidän yhteiseen ravintolalaskuun. Turkis sen sijaan jäi sille tielle, eikä sotamies Rosenqvist sitä koskaan takaisin saanut. Jottei Rubenin elämä olisi liian helppoa, satoi hänen suuntaansa syytöksiä toiseltakin taholta. Tällä kertaa naiselta nimeltä Helmi Virtanen. Nainen oli nimittäin tehnyt rikosilmoituksen kertoen, että hänen asuntoonsa oli murtauduttu. Paikalla käynyt etsivä Walfried Laus kertoi, että ovessa ollut riippulukko oli avattu joko tiirikoimalla tai väärällä avaimella. Virtaselta oli anastettu omaisuutta yli 10 000 markan arvosta. Arvokkain vohkittu omaisuus oli nojatuolit ja kylpyvyyhekangas, joiden yhteenlaskettu arvo oli noin 6 000 markkaa. Helmi Virtasen syyttävä sormi osoitti mieheen nimeltä Lauri August Virtanen, jonka hän oli tuntenut jo vuodesta 1938 asti. Naisen mukaan tavarat anastettiin hänen kodistaan Sepänkatu 9A16, jossa hän oli asunut Lauri August Virtasen kanssa joulukuusta 1941 alkaen. Homma oli ilmeisesti perkelöitynyt aika nopeasti, sillä joulun tienoilla 1941 Helmi Virtanen oli laittanut riippulukon asuntonsa oveen, sillä hänellä ja Auervaaralla oli menneet sukset ristiin. Virtanen oli halunnut päästä miehestä eroon. Auervaara oli siis oletettavasti näyttänyt naiselle todelliset kasvonsa. Pian tämän jälkeen Helmi Virtanen oli huomannut, että hänen asunnostaan oli alkanut hävitä tavaraa. Ja kun tätä tavaraa oli hävinnyt parin viikon ajan, oli hän päättänyt tehdä asiasta rikosilmoituksen poliisille. No, mestarisäätäjä Auervaara tietysti vastasi syytöksiin tavalliseen tapaansa. Nyt Lauri August Virtanen myönsi tosiaan rikosilmoituksen oikeaksi, yhtä kohtaa lukuun ottamatta. Hän ei ollut varastanut niitä arvokkaimpia nojatuoleja eikä tiennyt niiden kohtalosta sen enempää. Auervaara myönsi seurustelleensa Helmi Virtasen kanssa ja parisuhde olikin edennyt siihen pisteeseen joulukuun 1941 alussa, että pariskunta päätti kihlautua. Ei kuitenkaan kulunut kuin 3 viikkoa, kun rakkauteen oli alkanut ilmestyä ryppyjä.
Auervaaran mukaan suivaantunut Virtanen oli asentanut riippulukon heidän yhteisen asuntonsa oveen. Hänelle ei ollut annettu myöskään avainta kyseiseen lukkoon. Auervaara kertoi ymmärtäneensä heti, että suhde oli ohi, mutta sutuksissaan hän oli hankkinut lukkoon sopivan avaimen. Ja oli aina silloin tällöin vieraillut Virtasen asunnolla anastamassa tavaroita, jotka hän sitten oli myynyt tuntemattomalle miehelle vuodenvaihteessa 41-42 000 markkaa vastaan. Muuta kalustoa hän myi jollekin hevoskärryillä liikkeellä olleelle maalaiselle 1700 markan edestä. Rahat Auervaara kertoi tuhlanneensa. Syytteet Auervaaraa vastaan alkoivat kasaantua. Oikeudenkäynnin päivämääräksi tuli 7. huhtikuuta 1942. Aivan aluksi alettiin tutkimaan Auervaaran aikaisempaa rikosrekisteriä, josta kävi ilmi, että hänet oli tuomittu jo 31. toukokuuta 1934 Vanajan kihlakunnan oikeudessa ensikertalaisena varkaudesta 6 kuukauden vankeuteen ja olemaan 4 vuotta ilman kansalaisluottamusta. Tuomio oli annettu ehdollisena. Turun hovioikeudessa hänet oli puolestaan tuomittu 15. marraskuuta 1939 2 viikkoa ennen talvisodan syttymistä jatketusta petoksesta, jatketusta viranomaisen erehdyttämisestä, kuoleman aiheuttaneesta pahoinpitelystä, lievästä pahoinpitelystä ja petoksesta. Nämä tuomiot yhdistettynä tuli istuttavaa 3 vuotta kuritushuoneessa. Ehdonalaiseen Auervaaran oli määrä tuomion mukaan päästä 14. marraskuuta 1941. Nyt syyttäjä vaati Auervaaralle rangaistusta rikoksen uusijana seuraavista rikoksista. Lauri August Virtanen oli kihlautunut Lauri Laurilla nimellä vuonna 1939 asianomistaja Hilma Juvosen kanssa. Keväällä 1939 väärällä nimellä esiintyen Lauri August Virtanen eli Auervaara oli petkuttanut rouva Juvoselta lainan varjolla rahaa useissa erissä 5265 markkaa. Samaisena ajankohtana oli Lauri August Virtanen anastanut rouva Juvoselta pantiksi antamansa kangaspakat 250 markan arvoisen kameran sekä anastanut ja eteenpäin myynyt sotamies Kauko Rosenqvistin hänelle antaman turkiksen. Syyttäjä katsoi Auervaaran syyllistyneen näillä teoilla rikoslain 18. luvun 1. pykälän rikkomiseen, siis aviopetokseen, jatkettuun petokseen, varkauteen ja kavallukseen. Samalla huomauttaen, että syytetyn ehdollinen vapaus tuli samalla tuomita menetetyksi. Auervaara pysyi poliisikuulusteluissa antamissaan lausunnoissa. Hän vakuutti antaneensa rouva Juvoselle kankaat vastineeksi veloistaan samalla kieltäen, että olisi vakavissaan mennyt Juvosen kanssa edes kihloihin. Juvonen puolestaan väitti, että heidän kihlauksensa oli todellinen, mitä puolsi myös se Hesarissa tehty kihlajaisilmoitus. Vielä surullisempana yksityiskohtana oli se, että Auervaaran saama kihlajaissormus oli peräisin Juvosen miesvainaalta. Se oli täytynyt vain ensin pienentää kultasepällä Auervaaraa varten. Juvosen sormukseen oli puolestaan kaiverrettu Auervaaran Juvoselle kertoma etunimi Lauri. Juvonen myös esitti oikeudelle molemmat sormukset todisteena kihlauksesta. Auervaaran oikeusavustaja Lennart Mäkelän oikeudelle antamassa kirjelmässä Auervaaran jo aikaisemmin antamat lausunnot sai lisää kierroksia. Mies kai luuli, että hyökkäys on paras puolustus. Tässä muutama Auervaaran Juvoseen kohdistama syytös. Auervaaran mukaan Juvonen oli tehnyt ilmiannot häntä vastaan, jottei hän itse ehtisi tekemään ilmiantoa rouva Juvosta vastaan. Kuunnelkaas tätä. Auervaara kertoi olevansa menossa todistamaan asianomistajan Juvosta vastaan elintarpeiden säännöstelymääräysten rikkomisesta olevassa jutussa, sillä tosiasia on, että asianomistaja Juvonen on pidemmän aikaa pitänyt laitonta lihan, voin ynnä muun kauppaa, jonka vuoksi kostotoimenpiteenä asianomistaja Juvonen yrittää tehdä nämä velkasitoumukset rikosjutuiksi syyttämällä Virtasta petoksista, jopa varkaudestakin. Auervaaran puolustus vetosi myös siihen, että velkakirjat olivat laadittu keväällä 1939, joten syyttämisoikeus niihin nähden oli vanhentunut eritoten kuin asianomistaja ei tehnyt niistä mitään ilmiantoa jo vuonna 1939, vaikka tiesi vastaajaa eli Auervaaraa syytettävä jo muista rikoksista. Niin tosiaan Juvonen kävi tapaamassa entistä kihlattuaan, kun tämä istui muista rikoksista vankilassa. Kirsikkana kakun päällä Auervaaran puolustus toivoi, että syytteet häntä vastaan hylättäisiin ja että hänelle varattaisiin tilaisuus päästä rintamalle isänmaata puolustamaan. Seuraavaksi kuultiin todistaja Martta Matin tytär Loukoa, syntynyt 29. huhtikuuta vuonna 1911 Lumivaarassa.
Rouva Louko kertoi tutustuneensa Rouva Juvoseen Kankurin ravintolassa talvella 1939, jossa Juvonen oli ollut Lauri-nimisen miehen kanssa. Loukon todistuksen mukaan 5. tai 6. toukokuuta 1939 ollessaan asioilla Albertin kadun panttilainaamassa oli paikalle saapunut pariskunta Laurila Juvonen. He olivat Juvosen rahoilla lunastaneet useita kangaspakkoja. Juvonen oli myös kysellyt, että milloin Laurila maksaisi lainansa takaisin. Auervaara Laurila oli tähän todennut, että hän kuittaisi velkansa heti kun saisi Leppävaaran urakasta rahaa. Seuraavana päivänä Juvosen luona poiketessa kertoi Juvonen hänelle, eli siis Loukolle, että eilen hänen ja Laurilan lunastamat kangaspakat olivat kadonneet mystisesti hänen kodistaan. Ketään muuta hän ei osannut rikoksesta epäillä kuin Laurilaa, sillä hän oli jäänyt nukkumaan, kun rouva Juvonen lähti töihin. Mutta myös toinen havainto Auervaarasta rouva Loukolla oli, saman vuoden kesältä nimittäin. Louko oli tavannut Juvosen ja Laurilan riitelemässä Juvosen asunnon lähistöllä kamerasta, jonka mies oli pantanut. Loukon mukaan Laurila oli tuolloin myöntänyt ottaneensa kameran luvatta. Ja sitten oli myös toinen todistaja nimeltä Eeva Eleonora Oskarin tytär Hoikkala, joka kertoi tunteneensa rouva Juvosen keväästä 1939 alkaen. Hän oli nimittäin asunut alivuokralaisena Juvosen asunnossa. Tuolloin kuvioissa oli ollut myös Juvosen kihlattu Lauri Laurila. Alivuokralainen oli todistanut usean otteeseen, miten Juvonen oli lainannut Auervaaralle ensin 500 markkaa, sitten toiset 500 markkaa ja kerran 100 markkaa. Pian tämän jälkeen Juvonen pyysi Hoikkalalta lainaksi 400 markkaa. Tämänkin summan Juvonen oli antanut kihlatulleen. Todistaja Hoikkala ymmärsi, että jokin suhteessa oli kovin nurinkurisesti, eikä hän koskaan havainnut Auervaaran maksavan velkojaan takaisin. Juvosella oli myös tapana käydä lunastamassa useita muitakin esineitä, joita Laurila oli pantanut kaaniin, kuten 500 markan arvoisen radion. Ja kuten arvaatte, niin tämä radio ei kauan Juvosen asunnolla pysynyt, vaan taas se lähti visiitille panttilainaamaan. Ja taas Juvonen lunasti sen Auervaaralle. Kolmannen kerran, kun Auervaara yritti viedä radiota panttiin, suttu Juvonen tälle. Siitä palkaksi löi unelmavävy Auervaara kihlattua nyrkillä kasvoihin. Myös todistaja Hoikkalalla oli havainto liittyen tähän kangaspakkajupakkaan. Hänen mukaansa Laurila oli pantanut Pursimiehen kadulla sijainneeseen panttilainaamoon ehkä 6 kangaspakkaa, jotka Juvonen oli käynyt lunastamassa. Kankaat oli tuotu Juvosen asuntoon Merimiehen kadulle lainojen vakuudeksi. Hoikkala siis vahvisti jo aiemmin kerrottu ja kertoi kuulleensa Auervaaran sanoneen, että jollei hän 3 viikon kuluessa maksa Juvoselle tämän kankaista maksamaa panttia, niin hän saa pitää ne. Kuitenkin, kuten aikaisemminkin mainittu, oli nämä kangaspakat kadonneet Juvosen asunnolta. Auervaara oli kuitenkin myöntänyt Juvoselle pantanneensa kangaspakat ja niin lähti Juvonen taas kerran, siis Hoikkalan mukaan, lunastamaan kangaspakkoja 1300 markan edestä. Vuoden 2023 kurssilla toi 1300 markkaa on noin 300 euroa. Hoikkala oli myös todistanut, miten Laurila Auervaara oli anastanut Juvosen kameran ja pantanut sen 50 markasta johonkin Iso-Robertin kadulle. Kun todistajia oli kuultu, tehtiin välipäätös ja istunto siirrettiin jatkettavaksi 21. huhtikuuta 1942. Oikeudenkäynti jatkui ja silloin aiheena oli Helmi Virtasen tekemä rikosilmoituksen pohjalta tutkittu ja valmistunut juttu. Neiti Virtanen vahvisti jo poliisikuulusteluissa kertomansa tarinan. Tarvittiin kuitenkin vielä yksi istunto, jonka päivämääräksi tuli 19. toukokuuta 1942. Tuolloin Auervaara sai kuulla tuomion rikoksistaan. Oikeuden mukaan Lauri August Virtanen oli 1. toukokuuta 1939 antamalla itsestään vääriä henkilötietoja pettänyt asianomistaja Hilma-Maria Juvosen menemään kihloihin kanssaan sekä saman kevään kuluessa myös väärillä ilmoituksilla huijannut tältä itselleen kaikkiaan 5265 markkaa, joista määrästä Juvonen myösi saaneensa takaisin 2130 markkaa. Samoin Lauri August Virtanen oli helmimaaliskuun vaihteessa 1942 lainannut Kauko Rosenqvistiltä ainakin 500 markan arvoisen turkin, mutta anastanut sen itselleen. Samoin syytetty Lauri August Virtanen oli vuoden 1941 joulukuun ja vuoden 1942 helmikuun välisenä aikana jatkuvasti varkain anastanut Helmi-Maria Virtaselle kuuluvaa omaisuutta yhteensä 11 678 markan arvosta. Omaisuus on vieläkin kateessa. Oikeus tuomitsi Lauri August Virtasen kihlauspetoksesta ja petoksesta kummastakin 8 kuukaudeksi vankeuteen.
rikoksen uusijana jatketusta varkaudesta vuoden kuritushuonerangaistukseen ja olemaan määräajan kansalaisluottamusta vailla sekä kavaltamisesta 5 kuukaudeksi vankeuteen. Yhteensä näiden lisäksi lusittavan ajan yhteissummaksi tuli 3 vuotta ja 8 kuukautta kuritushuoneessa ja olemaan 5 vuotta yli rangaistuksen päättymisen kansalaisluottamusta vailla. Kansalaisluottamuksen menettäminen tarkoittaa sitä, että kyseisellä henkilöllä ei ollut äänioikeutta eikä vaalikelpoisuutta. Sellaista ihmistä ei myöskään voitu nimittää valtion tai kunnan virkaan, lautakuntiin eikä todistajaksi oikeuteen. Kuten olemme jo tässä jaksossa tehneet selväksi, eivät vankilatuomiot tätä kundia paljon hidastaneet. Vuonna 1944 hänen tähtäimensä osui muuan Vieno-niminen nainen Helsingistä. Me en ole ihan tarkalleen ottaen varma, miten Auervaara oli jo vuonna 1944 vapaana, mutta oletettavasti hänen tuomiostaan miinustettiin tutkintavankeudessa istuttu aika. Auervaara, tällä kertaa lentokapteeni Lindbergina esiintyen, tutustui tähän Vienoon erään tämän ystävän kautta. Kohteliaana miehenä hän kutsui molemmat naiset teatteriin, maksaen tietysti molempien liput ja muut kulut. Vienon ensireaktio miehestä oli seuraava, hurmaava ja huomaavainen. Vienolle myös selvisi, että lentokapteeni Lindbergillä oli 6 asunto-osaketta Helsingissä, 3 Turussa, huvila ja puolikas maatila Ahvenanmaalla. Ja miksi hän olisi tätä hyväkäytöksistä ja kaiket kulut maksavaa herrasmiestä epäilytkään? Vienon ja Auervaaran kirjeenvaihdossa mies kirjoitti seuraavasti. Toivotaan kuitenkin niin, että tulevalla toiminnallani tulen osoittamaan olevani juuri se, mitä sinä minussa olet löytänyt. Sen rohkenen kuitenkin sanoa, että minulla, miehellä, on suorastaan liiankin hyvä ja osaanottavainen sekä rehellinen luonne, josta usein olen joutunut kärsimään toisten sitä väärinkäyttäessä. Mutta luotan sinuun. No vähemmästäkin paskajauhannasta menee pääpyörälle. Ja pariskunnan vihkipäiväksi sovittiin 6. joulukuuta 1944. Mutta jo kauan ennen tätä päivämäärää huomasi Vieno, että häneltä oli alkanut kadota omaisuutta. Vienon kallis käsilaukku oli ensimmäisten kadonneiden tavaroiden joukossa. Perusteena tälle oli se, että Vieno oli saanut sen toiselta mieheltä eikä Auervaara tätä voinut hyväksyä. Olihan Vieno hänen tuleva morsian. Myös Vienon kallis turkki koki saman kohtalon. Auervaara perusteli tätä sillä, että kaikki käsillä oleva yhtään arvokas tavara tuli käyttää heidän yhteisen kotinsa kalustamiseen ja muihin menoihin, joita muuton yhteydessä saattaa koitua. Eikä siinä vielä kaikki. Auervaaran onnistui nimittäin vielä lainata Vienolta 10 000 markkaa kirjoituskoneen ostoa varten. Mutta vieläkin Vienolla oli rahavarantoja jäljellä ja kuin sattuman kauppaa puuttui uuden asunnon ostosta juuri saman verran rahaa kuin Vienolla oli säästöjä jäljellä. Vienolla oli kuitenkin alkanut hälytyskellot soimaan ja hänen onnistui selvittämään, ettei kyseistä lentokapteeni Lindbergia ollut olemassakaan. Niinpä hän päätyi tekemään rikosilmoituksen. Kuulusteluissa Auervaara jatkoi samaa, ei kovinkaan hyväksi havaittua taktiikkaa, jossa hän myönsi kuitilliset ja velkakirjalliset lainat, mutta muut asiat hän joko kielsi tai kertoi niiden olleen lahjoja. Väärällä henkilöllisyydellä esiintymistä hän perusteli sillä, että suhteen laatu oli muutenkin vain tilapäinen eikä vakava, joten mitä järkeä olisi sotkea hänen oikeata sukunimeään tähän suhteeseen. Vuosi 1945 oli kuitenkin ehkä käänteentekevin Auervaaran elämässä. Huijattujen naisten määrä alkoi kasvaa niin suureksi, että lehdistäkin alkoi saamaan miehen kommelluksista vihiä. Niinpä Hesari julkaisikin jutun avioliittohuijari Auervaarasta. Juttuun oli lisätty myös miehen kuva. Sodan jälkeisenä aikana Auervaara alkoi niittää jopa positiivista mainetta kansan ja lehdistönkin keskuudessa. Mä oon tainnut puhua tästä, oliko nyt Hans Aasmanin vai Inga Müllerin jaksoissa, mutta suomalainen rikosjournalismi aina kasarille asti oli usein todella karmeita luettavaa. Uhreja syytettiin ja heille naureskeltiin avoimesti. Myös tässä tapauksessa sama kaava toistui. Naisten hyväuskoisuudelle naurettiin ja Auervaara nostettiin vähän kuin jalustalle. Kansalaisia tällaiset tarinat huvitti kovasti. True crime ei tosiaankaan ole uusi ilmiö. Usein jutuissa jäivät tarkat yksityiskohdat ja faktat kertomatta ja tilanteet näytettiin tosi mustavalkoisina. Auervaara oli nyt kovassa nosteessa ja hän päättikin laajentaa metsästysmaitaan Pohjanlahden länsipuolelle. Lehdistö sai tästäkin vihjeä ja taas lehdissä kirjoiteltiin Auervaaran meiningeistä. Useat naiset olivat tulleet Ruotsissa Auervaaran huijaamiksi.
Ja luonnollisesti ruotsalaiset vankilatkin tulivat miehelle tutuksi. Pakoakin niistä hän yritti 2 kertaa. Kun Auervaara oli lusinut tuomionsa Ruotsissa, oli aika palata Suomeen, ja näin tehtyään päätti hän ensitöikseen vaihtaa nimeään. Nyt nimeksi tuli Risto Olavi Karnas. Uuteen Suomeen lähettämäänsä seuranhakuilmoitukseen Auervaara sai 160 vastausta. Tiettävästi näistä hän vastasi 3, mutta näistä 3 hän keskittyi tarkemmin 1. Tämä kirjeenvaihtokumppani oli lahtelainen sairaanhoitaja. Nimeämään ikävä kyllä osaat teille kertoa. Karnas nimellä esiintyvä Auervaara oli nyt valinnut roolikseen diplomi-insinöörin ammatin. Huvila, autoja, osakkeitakin tältä herrasmieheltä löytyi. Vain asunto-osake oli ostamatta ja siitä hänellä puuttui vaivaiset 300 000 markkaa. Sama kuvio toistui. Avioliitosta puhuttiin ja velkoja otettiin, kunnes onnettomuudessa tämän lahtelaisen sairaanhoitajan kollega kertoi hänelle, että tämä diplomi-insinööri Karnas oli mitä luultavammin sama henkilö, jolle kollega oli aikaisemmin jo kirjoitellut lehti-ilmoituksen kautta. Siitäkin huolimatta, että Auervaaran naama oli revitelty jo lehdistössä, oli hänellä silti tapana lähettää itsestään kasvokuvia naisille, joita hän yritti lumota. Ja tällaisesta kuvasta sairaanhoitajakollega pystyi varmasti tunnistamaan miehen Auervaaraksi. Kollega oli jopa soittanut Auervaaralle ja sanonut, että miehen olisi syytä jättää tämä hyväuskoinen nainen rauhaan. Mutta Auervaaraan ei tietenkään mikään tarttunut ja hän kyseenalaisti, miten tällä naisella, sairaanhoitajan kollegalla, oli niin pessimistinen elämänkatsomus. Auervaara päätti ilmestyä varoittelusta huolimatta tapaamaan tätä lahtelaista sairaanhoitajaa upealla autolla ajaen kukkakimppu pelkääjän paikalla. Kuitenkin kaksinkeskinen tapaaminen jäi lyhyeksi, sillä samainen kollega saapui huoneeseen hakien sairaanhoitajanaisen pois Auervaaran luota. Hän ja muutama muu sairaanhoitaja selittivät naiselle, että mies, jota hän tapaili, oli tunnettu naisten huijari Auervaara, mutta sairaanhoitajien ihmetykseksi ei Auervaaran lumoissa ollut nainen uskonut heitä. Huoneeseen palatessaan ei Auervaara kuitenkaan enää ollut siellä, kuten ei ollut myöskään naisen laukku, jossa oli Auervaaran pyytämät 300 000 markkaa, jotka nainen oli aikaisemmin sinä päivänä nostanut. Sairaanhoitajanainen oli myös jo irtisanonut itsensä työpaikastaan. Tulevaisuus helsinkiläisenä seurapiirirouvana oli ollut niin lähellä, mutta samalla niin kaukana. Nainen oli ollut niin suunnillaan tapauksesta, että hän päätyi pari päivää myöhemmin ottamaan oman henkensä. Viimeisien vuosiensa aikana Auervaara vaihtoi nimensä takaisin Janssoniksi ja meni naimisiin. Muutaman Töölössä asutun hiljaisella vuoden jälkeen vanha suola alkoi kuitenkin janottaa. Hän päätyi taas vedätyksen polulle. Hän kihlautui erään toisen naisen kanssa siitä huolimatta, että oli jo naimisissa. Samassa kusetuksessa Auervaara nettosi ainakin 35 000 markkaa. Kaava oli selvä. Uhri teki rikosilmoituksen ja puliveivarimme lensi niskaperseotteella koppiin. Auervaara oli kuitenkin tullut siihen tulokseen, että koska hän oli niin monta kertaa jo aikaisemminkin istunut, tulisi seuraava tuomio olemaan lopullinen pakkolaitokseen sulkeminen. Tätä mies ei oletettavasti kestänyt ja päätyi itsemurhaan. Auervaara löytyi sellistään hirttäytyneenä 58 vuoden ikäisenä 8.7. toukokuuta 1964. Sinänsä ironista, että tuomio, jonka Auervaara olisi saanut viimeisestä rikoksestaan, olisi ollut suhteellisen lievä, ei tosiaankaan pakkolaitostuomio. Hesarissa oli pieni juttu otsikolla itsemurha pidätyssellissä. Auervaara nimeä ei mainittu. Ainoastaan miehen viimeinen identiteetti, Erik Christian Jansson. Mitään muuta karrevittelyä ei jutussa ole havaittavissa. 58-vuotiaana kuollut Auervaara vietti elämästään yhteensä 26 vuotta vankilassa. Salaliittoteorioiltakaan ei vältytty. Jotkut ovat olleet jopa sitä mieltä, että Auervaaralle katkeroituneet rikolliset tappoivat hänet ja lavastivat sen näyttämään itsemurhalle. Auervaara inspiroi jopa Mika Valtarin Gabriel tule takaisin -näytelmän. Se julkaistiin samana vuonna 1945, kun Auervaaran naama ja seikkailut olivat alkaneet esiintyä lehdissä.
on spekuloitu, että kyseinen näytelmä ja myöhemmin vuonna 1951 julkaistu samanniminen elokuva ovat luoneet pohjan Auervaara-myytille, joka ei välttämättä olisi muuten edes syntynyt. Gabriel tulee takaisin elokuvan päähenkilö, huijari Gabriel on nopean toiminnan psykopaatti. Sellainen kuva Auervaarastakin on saattanut monelle jäädä. Auervaara oli kyllä keinoja kaihtamaton, mutta mikään alamaailman James Bond hän ei kuitenkaan ollut. Auervaara julkaisi myös itse muistelmateoksen Nainen oli kohtaloni, jossa hän itse piti itseään Valtarin Gabrielin esikuvana, mutta tarkensi, ettei hän missään nimessä ollut niin sydämetön kuin Valtarin hahmo. Useita kappaleitakin Auervaaran inspiroimana on sävelletty, tunnetuimmat niistä ehkä Veikko Lavi ja Reino Helismaan toimesta. Henkilökohtaisesti mä näen Auervaaran enemmänkin miehenä, jolla toki oli kliininen diagnoosi, mutta myös pakottava tarve säätämiseen ja tiukkoihin paikkoihin. Ja kun ottaa huomioon sen, että Auervaara istui melkein puolet elämästään linnassa, ei häntä voi mielestäni kutsua miksikään rikollisneroksikaan. On sanottu, että Auervaara itse näki elämän jonain jännittävänä leikkinä tai pelinä. Psykiatrisen vankisairaalan ylilääkärin dosentti Hannu Lauerman mukaan Auervaara esittäessään peräkamarin poikaa vetosi naisten hellyyden tunteisiin ja ujona naisia pelkäävänä Auervaara kuin lankesi naisten armoille. Lauerman mukaan Auervaaran kyky huijaukseen oli luonnonlahjakkuutta, jota hän sitten elämänsä aikana jalosti koko ajan paremmaksi. Auervaara oli myös toki taitava näyttelijä, mutta huono itsehillintä hänellä oli, ja siitä usein toimi todisteena uhrien pahoinpitely. Ja kliinisenä psykopaattina Auervaara oli tunne elämältään kehittymätön. Turun keskusvankilan vankipsykiatrin apulainen Keyriläinen luonnehti vuonna 1956 julkaistussa mielentilatutkimuslausunnossa Auervaaraa seuraavasti. Hän kuuluu niihin turhamaisiin ja suuruuden hulluihin psykopaatteihin, joiden itsetehostustarpeen tyydyttämisen kyvyt ja varsinkin kestävyys eivät riitä, vaan jotka pyrkimällä ekspansioon lyhytjännitteisesti lyhyintä tietä sortuvat rikoksiin ja joiden mytomanian takana on enemmän itsetehostusvietti kuin varsinaiset aineelliset tavoitteet. Berian tahrat kirjassaan Auervaaran kanssa samaan aikaan Katajanokan vankilassa syyskuussa 1944 istunut SS-mies Unto Parvilahti kertoi Auervaaran olleen pienikokoinen, jokseenkin mitättömän näköinen mies, joten ulkonäön perusteella oli vaikea uskoa hänen naismaailmassa saavuttamansa menestystä. Parvilahden mukaan Auervaara oli kuitenkin ehtymättömän hyväntuulinen ja sanavalmis, mutta miehen alkeellista käsialaa ja oikeinkirjoitustaitoa hän ihmetteli. Miten Auervaara oli pystynyt huijata naisia niin huonolla tekstillä? Tämä tieto on siis ristiriidassa aikaisemmin kertomani yleisen narratiivin kanssa Auervaaran kirjallisesta ilmaisutaidosta, mutta mikä sitten on totuus, mene ja tiedä. Huijata Ruben Oskar Auervaara kyllä osasi, mutta kyllähän sai vankilassakin teoistaan istua. Mutta tässä oli tämänkertainen jakso. Jos tykkäsit, niin paina tykkää tai jaa tai viisi tähteä tai ihan mitä vaan, missä ikinä tätä kuuntelitkaan. Ja käy myös tykkäämässä podcastin Instagramista Subjektiivinen todistaja. Ja jos sä haluat olla oikein hyvä ihminen, niin suosittele tätä podcastia muille. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitos sulle.